lämpiössä ei ollut varaa murjumpaa. 4 seinän lämpiössä, joista yhteen koputetaan. Aina kun stereot soi, tai yövieraani pahoin voi, sen kerran kun mä imuroin, naapuriani terrorisoi. Ennen viimeistä varoitusta pienet pirskeet järkkäsin. Lähti hometkin komerosta, kun nupit kaakkoon tyrkkäsin. Ja aina kun stereot soi, heti naapurini protestoi. Silloinkin kun meditoin, hänen rauhansa sabotoi. Ja pyörävajasta nurkan sai. Nyt voin nauttia värttinästä, 2 kellarin loukussai. Nykyään kun stereot soi, vain joukon tarakka resonoi. Kuin DJ Edward elämoin, en edes pipoani desinfioi. Nyt naapurinikin nukkua voi, eikä seinäni mukiloi. Sisännöitsijä informoi, sille kaupaten käydä voi. Jos vielä nyrkillä reklamoi, sen huoltoyhtiö amputoi.